Tervepä taas. Tässä ollaankin jo poikkeuksellisesti liikkeessä. Sanon me. Tarkoitan sitten Minna on mukana. Tämänhetkinen tilanne nyt tosiaan se, että ajettiin eilen Lemmenjoen kansallispuiston parkkipaikalle. Mentiin nopeasti tonne Muurahaislammen telttailupaikalle ja yövyttiin siinä. Nyt on eka yö takana, aamupala takana. Rinkat pakattu kunnolla ja suunta on eteenpäin. Tästä voi tulla raskas reissu, mutta varmasti antoisa sellainen. Ja raskaasta reissusta puheen ollen, niin onko meillä ikinä ollut näin painavat rinkat? Ei oo. Harjuilla on helppo kulkea. Ja monet näistä reiteistä on porojen ja peurojen aikaansaamia. Kuulela. Täällä on myös tehty semmosia peurakuoppia, niin niiden avulla on aikanaan pyydystetty peuroja ja villejä poroja. Katsotaan, jos löydettäisiin pari peurakuoppaa. Sotkajärvi 2,8. Sinne kun pääsis tunnissa. Ne on vähän mennyt umpeen kyllä jo. Ei ole pidetty auki vuosisatoihin varmaan. Ja kuopat toimii siten, että niiden välissä oli aidat. Ja kun oli syvemmät, ne peurat jäi sinne jumiin ja sitten ne keihällä pistettiin hengelle. Hyvin alkukantainen, mutta ilmeisesti tehokas pyyntimuoto. Ollaan mutta edelleen tässä harjulla ja selkeästi näkee, että tässä kävelee muukin kuin ihminen, kun lähes 10 metrin välein on aina joku kasa papanoita. Lyhyt tauko. Ei ainakaan liian kuuma. Hyvin pilvistävä. Tää Sotkajärvi on ihan kiva paikka. Täällä on tämmönen puolkota telttailupaikka. Yksi kuukkeli kävi tossa vähän katsomassa, että saisiko vähän purtava. Tossa on teltalle paikka ja tossa. Tossa on toi huussi kautta Halkova ja tavaraa on tällä kertaa enemmän kuin ennen. Nimenomaan toi teltta. Vaikka ei sekään nyt kovin painavaa ole. Joku vähän päälle pari kiloa. Pieni pudotus. Makeet on maisemat. Mettää niin pitkälle kuin silmä kantaa.
Ollaan tässä nyt fiilistelty viimeiset 10 minuuttia siitä, että täällä ei ole hyttysiä edes Riasaksi. Ja täällä on kumminkin yllättävän lämmin näin päiväsaikaa. Ja sit sekin, että eletään vasta elokuun puoliväliä. Jarin selkä on ihan likomerkki. Mitäs täältä näkyy? Näkyy tää joki, jonka vierellä me mennään suurin osa matkasta. Pitäisi ehkä käydä uimassa. Patikointi jatkuu pienessä tihkusateessa. Härkäkosken telttailualueelle oli viimeisimmän kyltin mukaan 3 kilometriä. Nyt on itse asiassa silta. Toivomme, ettei tää sade tästä pahemmaksi muutu. Ja päästäis leiriytymään. Ehkä jopa ilta-auringon säästämään. Toivotaan. Varmoja askelia, kiitos. Pitkokset mennyt vähän huonoa kuntoon. Se oli märkä askel. Olisiko kuvan paikka? No kyllä. Tullaan pikkuhiljaa Härkäkosken joenylityskohdalle ja sitten ollaan melkein perillä. Ja hiekkaranta. Kyyti vaan. Onks mitään viimeisiä sanoja tälle päivälle? Rankkaa oli, mut kaikki oli sen arvoista.
Vietetään siis tämä yö Härkäkosken telttailualueella. Teltta on pystyssä ja iltapala syöty. Täytyy kyllä huomenna aamulla näyttää teille tämä meidän telttatarppiyhdistelmä. Tässä on ehkä jotain ideaa. On ollut aika rankka. Katsotaan miten huomenna käy. Raahaan tässä teltan lisäksi vielä hyvän kokoista tarppia, että saadaan tämmönen sateelta suojattu eteinen. On tää kyllä aika kiva. Painonsa arvoinen. Nyt aamupala ja hampaidenpesu ja sit mietitään mitä tehdään seuraavaksi. Mulla on vähän pieni nestehukka eiliseltä. Huomasin tuossa aamulla, että hupsista on vähän kuiva olo. Nyt on lauantai ja matka jatkuu kohti Ravadasjärveä. Saavuttiin nyt tänne Ravadasjärvelle. Tässä on autiotupa ja huussi ja halkova. Voi olla, että jäädään tänne täksi päiväksi. Minnalla on vähän huono olo, niin katsotaan. Nyt ollaan tuolla. Ravadasjärvi. Sinne putoukselle ei joku maks kilsa. Noin. Sitten täältä, kuten mä sanoin, että tuossa tulee rankka nousu. Sen jälkeen se tasoittuu taas silleen samanlaista harjoa varmaan kuin mitä me ollaan tultu. Ja sitten täällä tulee uudestaan alas, siellä on joen ylitys. Ja sitten loppupätkä menee ihan joen viertä. Minne asti? Sinne Kultahaminaan. Siellä on kans sitten tupa ja kota ja leiriytymisalue ja silleen se. Ja sieltä me päästään sitten ehkä veneen kyytiin. Mä nukuin varmaan 9 tuntia. Minna on nukkunut varmaan 18 tuntia. Ei nyt ehkä jo. No melkein.
Mutta osittain johtuen siitä, että on pientä kuumetta taas. Kuvaustauko. Olisi pitänyt äsken ottaa kännykkä mukaan tonne ylös. Täällä ei ole minkäänlaista signaalia ollut vähän aikaa. Mäpäs nyt käyn hakemaan sen ja katsotaan, löytyisikö tuolta ylhäältä kännykälle signaali. Oltu nyt pari päivää jo kuuluvuusalueen ulkopuolella ihan täysin. Lähettiin tänään Ravadasjärveltä. Tossa oli se putous. Ravadasköngäs. Jatkettiin vähän matkaa ja aikamoinen nousu mäen päälle. Siinä oli aiemmin ollut pitkokset. Ne oli raivattu pois, eikä oltu vielä ehtinyt asentaa niitä rautaisia portaita. Niin oli aika rankkaa. Joo, oli aika hyvä nousu. Istupa hetkeksi. Mäpä istu hetkeksi. Katoin tätä reittiä, niin se jatkuu aika tasaisena. Kunnes taas laskee sinne Kultahaminaan. Aurinkokin paistaa. Yes. Tää on kyllä niin ihanaa. Vettä sataa ja aurinko paistaa. Kello on 20:02. Noin pari tuntia varmaan menee sinne Kultahaminaan. Nyt olisi lounaan paikka. Minna kaivaa rinkasta MSR:n keittimen ja yhden Real Turmat-ruuvan, pitkän lusikan. Tässä on aika kiva kohta pitää lounasta. Aurinko paistaa. Hyvä kelo tässä just istuimena. Reitti menee tossa noin. Vähän tämmönen aukeampi kohta. Ruokajuomana olisi teetä, jossa on inkivääriä ja hunajaa. Nämä on tosi hyviä.
Extra honey ginger. Ranong tea, gin fresh, instant ginger with natural honey. Tästä reissusta ei tullut yhtään mitään ilman noita. Kiitos Sullalle, että tutustuttiin minut tommosille inkiväärijuomille. Lounas on syöty. Jatkamme matkaa. Äsken tuli semmonen pieni kuuro, mikä vaan nopeasti kasteli kaiken ja nyt se taas loppui. Ehdittiin just syödä lounas ennen kuin se alkoi. Mikä ajoitus? Sopiva ajoitus. Aikamoinen vastaranta. On. Ihan mieletön. Minna saa nyt luvan kertoa, että minne me ollaan saavuttu. Me tultiin Kultahaminan autiotupaan nyt. Eipä tässä. Me käytiin tosiaan katselemassa telttapaikkaa. Vähän katsottiin, että mitä täällä ympäristössä on. Tää on aika kiva pieni kämppä. Tänne mahtuu 7 henkeä. Tosiaan ajateltiin tässä, että kohta puretaan rinkat, laitetaan kamat kasaan. Niin, että voidaan nukkua tässä yö. Ja sitten sen jälkeen lähdetään ja mennään tohon. Tuossa on kota. Niin me syödään siellä. Ja sitten sen jälkeen tullaan tänne ja nukutaan hyvää yö. Ja huomenna käydään sitten katsomassa ensimmäistä kultalöytöpaikkaa, jonka jälkeen sitten lähdetään veneellä kohti kotia. Puhelimessa ei ole ollut kenttää koko sinä aikana, kun me ollaan oltu täällä. Ei ollut kertaakaan nähty semmoista aluetta, että missä olisi ollut, että verkkoa olisi saatavilla. Tälläkin hetkellä mun puhelin sanoo vaan, että ei verkkoa. Ihme, ettei mitään rakkoa ole kyllä tulossa. Vaikka rinkan maksimikantokyky on melkein ylitetty. Tää on ollut aika vaikea reissu molemmille. Jostain kumman syystä. En oikein osaa sanoa itsekään, että miksi. Vaikea, mutta on ollut kohokohdat. Joo, antoisa on ollut, vaikka välillä onkin vähän meinannut tulla kipeäksi ja meinasi jäädä se homma kesken ja viime venesatamaan, mutta nyt ajateltiin kuitenkin, että tullaan tänne ja katsotaan, että miten käy. Hyvin kävi. Hengissä ollaan. Aika dramaattinen lopetus. Minnan kiehiset. Aika nättiin. Eiköhän tällä pitäisi lähteä. Mitä luulet? Noin. Jari vähän tekee meille tässä evästä. Mä tein muusin. Jari on tehnyt meille leivät.
Ja sitten toi kala nyt tietysti on sitten vaan avattu toi loota. Eipä siinä sen enempää valmistamista ole. Vähän lämmitetty tuossa matskilla miedolla lämmöllä. Muusia loimulohtaa tölkistä ja sitten leipä, joka on voideltu voilla ja pistetty vähän parman kiekkuun. Nam nam nam. Eiköhän juoda jotain ja sit pestään hampaat ja tää päivä oli tässä. Huomenna sitten veneellä illan tultua pois takaisin Nurguilahteen. Mikä? Nurguilahti. Joku sellainen. Nurgulahti. Joku semmoinen. Nyt on semmoinen ihana, kun tää lämpenee pikkuhiljaa tää tupa ja koht sänkyyn nukkuu. Huomenta. Huomenta. Ampala käynnissä. Jotain ällepuuroa. Hyvää. Onko se nyt marja? Paitsi kun mun pitäisi laittaa tähän lisää vettä. Annapa sieltä vähän sitä vettä lisää. Tänään olisi maanantai. Illalla me hypätään tuohon veneeseen, mikä tulee tuohon laiturille. Aamutoimet on takana, ollaan syöty, pesty hampaat, pakattu rinkat. Ja seuraavaksi kävellään tuonne matkailunähtävyydelle, eli ensimmäiselle kultalöydölle. Käydään kattoo se. Ehkä käydään tuolla Kapsuojalla ja sitten tullaan takas Kultahaminaan. Ja sitten jossain vaiheessa se vene lähtee tuolta Ahkuntuvalta jokea pitkin koko matkan Kultahaminaa ja sitten se vie meidät takas. Tämä on kyllä jotenkin dramaattisesti käännetty englanniksi. The first discovery of gold. Tämä on muuten jotenkin makeen näköinen paikka.
Käydään vielä kattoo toi Kapsuoja ennen kuin palataan Kultahaminaan. Viimeinen 500 metriä on ollut vaan nousu. Mutta tässä olisi hyviä telttapaikkoja. Ja riippumatta paikkoja. Tossa olisi aika kiva. Pitäis vaan vähän potkia käpyjä. Kiva juttu. Minna tuntee pienimmänkin kiven tai kävyn makualustan alla. Tähän toki. 0,80 on tuotu, Kultahamina 2,1. Kultahamina 1,4. Tää saapas ei ollut tässä kun me lähettiin. Vielä kuin naisen saapas, se on koko 40. Onkaan tippunut rinkan kyydistä. Pitäisikö viedä tonne alas? No viedään vaan. Näin, mene kyyti odottaa. Lähdetään 20 vaille kohti Nyrkulahtea. Mikä ollaan? Ihan ok. Me tultiin tähän Ahkuntuvan pihaan ja käveltiin suoraan leirintäalueen tupaan ja juotiin siinä kahvit, jonka jälkeen päätettiin, että mehän otetaan tästä mökki. Käytiin tosiaan auto hakemassa tuolta ja nyt ollaan tässä vallattu koko kämppä, kuten kuvasta näkyy. Me lähdetään kohta saunaan. Me tosiaan varattiin tuosta leirintäalueen siitä vastaanotosta itsellemme tunti sauna-aikaa ja päästään nyt kylpyyn. Huomenta. Tänään on lähtöpäivä. Seuraavaksi pakataan kamat autoon ja suunnataan paikalliselle lounaalle. Tää on ollut aikamoinen reissu, suoraan sanoen. Ei voi muuta sanoa silleen se. Vielä vähän kipeä. Mä oon vielä vähän kipeä. Mä huomaan, että mulla ei ihan niin hyvin kulje vieläkään happi kuin mitä haluaisin ja välillä vähän yskittää. Mutta eiköhän tästä pikkuhiljaa
Käynnistellään kohta autoa, viedä avaimet tonne respaan. Toivottavasti sieltä löytyy joku koppi, mihin heittää nuo avaimet. Sitten suunnataan matkamme kohti Norjaa. Kiitti seurasta ja nähdään taas ensi kerralla. Ei mitään haju missä seuraavaksi.